Miesten 100 metriä odottelee siellä lähtövuoroaan ja tässä ratajärjestys. Nnamdi Anusim, Ricardo Williams, J.C. Harbour. Siinä lienevät kuumimmat nimet miesten satasella. Kotimaisesta parhaimmistosta Metran, Ruostekivi, Sipilä, kaikki ovat poissa. Jari Suikka, Lappeenrannan urheilumiehet. Tällä kaudella just ennätys 10.87. Kakkosradalla Matias Kukkonen, Jyväskylän kenttäurheilijat, oli Kalevan kisoissa 7. Rata 3, Joni Rautanen, Hollolan urheilijat, nuori 20 kaveri, juossut 10.73 tällä kaudella ennätyksensä. Sitten Nnamdi Anusim, 100 4. Kalevan kisoissa 10.49 kauden tilastoaika, Lahden ahkera nigerilaisen seura nykyisin. Ricardo Williams, Jamaikan kaveri, kova tekijä, 10.24 tällä kaudella. Ja tilastojen perusteella viime vuonna peräti 10 ja 10 juossut J.C. Harbour, Trinidad ja Tobago, 20.65 taittui viime vuonna 200 metriä. Sitten radalla 7 Samsa Tuikka, Toholamin urheilijat, ja radalla 8 Joel Kuivaniemi, 17-vuotias Myrskylän myrskyn lahjakkuus tällä kaudella 10.80, oli 200 metrin viitonen Kalevan kisoissa. 200 metriä häneltä siis taittunut tällä kaudella upeasti. Samsa Tuikkahan oli tänä vuonna 200 metrin 7 Kalevan kisoissa. Jari Suikka, Matias Kukkonen, Joni Rautanen, Nnamdi Anusim, Ricardo Williams, Jamaica, J.C. Harbour, Trinidad ja Tobago, Samsa Tuikka, Joella Kuivaniemi. Siinä 8 miestä, jotka kyyristyvät 100 lähtöviivalle. Kauden kärkimies Suomessa Nipatran 10.42 ja tuskinpa tässä, jos päästään alle 10.50 näissä oloissa, niin se on jo kova suoritus se. Ja se nähdään nyt, kun lähdetään liikkeelle. Sieltä lähtee kaikkein vahvimmin Anusim yllättäen ja Anusim johtaakin kilpailua tässä vaiheessa. Nyt tulee Harbour ja Williams. Harbour voittaa, Williams 2 ja sitten taitaa tulla Matias Kukkonen parhaana suomalaisena siellä lopulta. 10.47 mennään epävirallisesti ja J.C. Harbour voittaja. Hyvän lähdön saa radan 4 Nnamdi Anusim. Tässä vaiheessa hän vielä viilettää siinä mukavasti kärjessä. Seuratkaa radan 2 Matias Kukkosta, joka tekee hienon juoksun. Nyt lähtee J.C. Harbour ja hän kiihdyttää siinä voittoon. Ricardo Williams hänen vierellään on kilpailun 2, Kukkonen 3, Anusim 4. Pienoinen yllätys on se, että paras suomalaisjuoksija on Matias Kukkonen, Jyväskylän kenttäurheilijat. Ja sen verran hyvin tässä Kukkonen juoksee, että seurataan tietysti myöskin hänen aikaansa, koska voittoaika epävirallisesti J.C. Harbourille on 10.47. Ja se tietää silloin sitä, että Kukkonenkin juoksee kauden tasonsa nähden hienon juoksun. Miesten 100 metriä voittaja Trinidad ja Tobagon J.C. Harbour 10.46. Jamaican Ricardo Williams 10.50. Ilahduttavasti Matias Kukkonen, Jyväskylän kenttäurheilijat, oma ennätys 10.71.